Tehdäänpä Almalle noutotreeni nakilla. Alma juoksee tuolla. Tuo on tommonen iso viemäri. Heitetään nakki tuonne toiselle puolen. Sinne meni kauas koivun juurelle. Sitten minä kävelen tuon 30 metriä, 30 metriä tuohon. No niin, nyt Alma istuu siinä. Nakki on tuolla joku 30 metriä ehkä tuohon suuntaan. Kokeillaanpa, jos Alma sen löytäisi. Alma, nouda! On siellä viemärin toisella puolella. No niin, hyvä, nouda! Tuuli tulee takaisin, joutuu menemään ohi siitä, että se löytyy. Hyvä, nouda! Hyvä, sinne vielä, sinne vielä. Oliko se vielä kauempana? No niin, nouda, sinne. Hyvä, nouda. Nouda. Tuonne, tuonne. Tuonne. Nouda. Tuonne. Sieltä nouda, hyvä. Se on kaukana tuolla. Sinne. Sinne toiselle puolelle. Sinne vaan. Hyvä, nouda. Mä en itekään muista sitä paikkaa, missä se on, mutta joskus se Alma se haistaa. Hyvä, nouda. Sieltähän se löytyy. No niin, hyvä. Hyvä. No niin. No niin. Löytyykö se nakki? Hyvä. Pikkuset hampaajäljet tuli, mutta no niin, hyvä. Noin, nyt saat palkinnoksi syö kokonaan. Hyvä.